nopeammin. Sinun pitää juosta jo sinne irti. Ja nyt uskalla irrota risti. Ei mennä. Kiinni täältä. Kiinni. Hyvin. Pian hommi. Hyvä. Siellä. Uskalla irrota ryhmästä. Oikein hyvin. Tosi hyvin. Lähtee kääntyy jo oikea. Hyvin. Hyvä. Kiinni hommi. Lähde kääntyy vaan oikein heti, jos jää miettimään. Nopeammin sauva eteen. Kosketa, kosketa. Hyvä. Hieno. Lähtee kääntyy jo minun suuntaan heti, kun huomaat, että työt irtoo. Nopeasti eteen, joudut juoksemaan enemmän. Nopeammin, nopeammin. Hyvin. Hyvin. Tosi hyvin. Näin. Hyvin. Käännät oikein jo. Nopeasti, nopeasti. Nopeasti, nopeasti. Tulee reilummin irti ryhmistä. Näin. Tosi hyvä. Hyvä. Hyvin. Hieno. Ja heti herätä vasemmalle lähtee käännös. Nopeammin. Hyvin. Tosi hyvä. Vau. Vau, miten hyvin. Kiinni täältä. Hyvin. Ja nopeita käännöksiä. Hyvä. Ja nyt suora linja sieltä. Hyvä siitä vaan. Tule vain. Tosi hyvä. Lähtee kääntyy. Ei tää oo edes totta. Mä en usko. Ei saa kiviä heittää. Lähde kääntyy jo heti. Tuolla on sinun lelut tuolla pussissa. India. Sauva, juokse. Juokset vaan eteen, et anna mennä ympäri. Mene. Sieltä nyt. Hyvä, ja heti kehu. Vielä. Hyvä. Vähän nouse enemmän. Hyvä. Lähtee vasen jo. Vasen, mene eteen. Hyvin. Käänny sinne päin. Hieno. Ja liiku. Tule vain. Kattokaa miten miettii koiran tekemisiä. Ei vitsi oo todellista. Sieltä vielä. Hyvä. Tosi hyvä. Vielä. Hieno, näin. Loistavaa. Kääntyy vielä kerran sieltä. Vasen, nopeammin. Kiitä heti. Hieno. Hyvin. Tosi taito. Hyvin. Vielä vaan. Hyvin. Ja suora linja heti tänne päin. Anna se ratkaisee sen haasteen itse. Kävele vain. Hyvä. Näin. Hieno. Hyvin. Kävele vaan taaksepäin. Aivan uskomaton toi. Sauva alas siitä. Tässä se on. Ei ole koiraa karvoihin katsomassa. Nopeammin käännyt tänne kerran. Hyvin. Siihen pysäytä koira. Pysäyt itse liikkeestä. Seis. Odot. Ja menet koiran puolelle ja putu iloisesti mukaan mennä. Tule taitava. Vau! Vau! Ei ole tämä edes Superhieno! Olitko vähän hyvä? Tässä se vaan nähdään, että ihan oikeasti kun puhutaan